No niin, Jatsi TV:n katselijat. Moi, Nyström Jaana täällä. G Plussa aloitetaan vähän alusta. Eli mä tässä olen ehtinyt sen verran tehdä, että mä laitoin Live Hangoutin päälle. Mä olen tehnyt siitä tapahtuman aikaisemmin. Ja tuolta klikkasin starttia ja silloin tää tapahtuma lähtee pyörimään. Se pitäisi lähteä pyörimään, jotta me nähdään, että missä me mennään. Niin täällä on tämmönen Start Broadcast-nappi täällä alhaalla, eli mistä aloitetaan lähetys. Eli me ei olla vielä livenä. Me ollaan niin sanotussa Green Room-tilassa. Eli jos te pidätte tämmöisiä hangoutteja, että ihmiset katsoo niitä, ja teillä on vaikka vieraita, niin kuin mulla on ollut tänään ja tulee olemaan lisää, niin ne voi kutsua nämä vieraat tämmöiseen alustavaan samaan live-hangouttiin, mutta se ei vielä lähde livenä, vaan että me voidaan tässä esimerkiksi puhua, että mitä täällä nyt oikein tapahtuu ja mitä tässä tehdään. Mutta nyt me lähdetään liveksi. Ja nyt näkyy, että Hangout on livenä. Hei kaikki katselijat myöskin siellä, Nyström Jaana täältä Sometime 2014 tapahtumasta. Puhutaan Google Plusasta ja mä tässä demonstroin myöskin samalla täällä paikalla olijoille. Täällä on tupa täys, niin demonstroin myöskin sitten samalla, että millä tavalla nämä hangoutit oikein toimii. Eli nyt me ollaan live-tilassa ja koska mä haluan, että ihmiset tietää, vaikka he lähtis kattoo keskenkin tätä videoa, että kuka mä oikein olen, niin mä aukasen tämmösen kuin Hangout Toolbox appsin. Eli näihin hangoutteihin saa aivan älyttömän paljon hyviä työkaluja. Täällä on comment trackeri, eli voi ottaa Twitteristä, joka paikasta voi kerätä kommentteja. Mutta mä haluan nyt tähän itselleni lower thirdin, eli nimikyltti. Ja mulla on täällä valmiina kaiken näköisiä erilaisia nimikylttejä. Mä olen Google Plusan top contributor, eli tämmönen virallisesti tunnustettu Google Plus osaaja, ja mä olen Suomen ainoa. Ja meitä ei ole Googlen top contributoreita, meitä ei ole Suomessa kuin 2. Mä olen oikeastaan Pohjoismaiden ainoa Plussa-asiantuntija. Sitten Anteeksi, voiko joku sulkea sen oven sieltä? Sitten mä voisin oikeastaan nyt laittaa tän ihan omaan, eli mä oon tänne seivannut presettejä, eli tämmösiä valmiiksi tehtyjä nimikylttejä itselleni. Ollut somesekous. Mikäs tää on? Tää oli matkamessuilla, kun vedin live hangoutteja. Sitten jos mä en haluaisi käyttää tämmöstä, minkä mä oon valmiiksi tehnyt, niin täällä on semmonen paikka, mihin voi sitten kirjoittaa ihan mitä tahansa, eli vaikka Sometime 2014 live. Ja sitten mä voin tehdä tohon, että mä vedän siitä Jaana Nyström kautta G Plussa. Ja sitten mä voin hakea logon, mutta mä en tiedä, onkohan mulla yhtään logoa tällä koneella. Tuolla olisi. Käytä Google Drivea, siellä on kaikki. Ei mulla ole, kun mulla on ulkoisella muistilla. Mulla on ulkoisella muistilla Jyväskylässä kotona, niin on on noi kuvat, mutta ei mä nyt tarvii. Mut mä vaan näytin, demonstroin teille. Eli tän voi tehdä ja sitten tästä panee on. Kato, se haki sen, ei kun se haki ton vanha. No hyvä. Sometime live. Otas toi tuolta pois. Näin lyhyt versio, sit mä paan tosta on. Ja nyt se haki ton mun G Plussa logon ja voin toisaalta oikeastaan käyttää 2014 live. Ja tohon, että
Noin. Ja nyt mä seivaan tän. Sitten mä voin ensi vuonna save. Enable. Present title tohon noin. Heijastuu laseihin pahasti tuolla. Mä en mennä nää. Ok, eli se on nyt siinä. Eli tässä on nyt tehty aika hyvä. Tää on hirveän hyvä työkalu. Nämä on kaikki ihan ilmaisia. Eli se kun vaan menee Hangouttiin ja lataa sieltä kamaa. Eli siellä on täällä liikutaan, nämä häviää yleensä tästä näkyvistä, että ne ei häiritse. Täällä on kaiken näköistä control roomia, kaikkea. Voi todella ammattimaisesti tehdä. Sitten kun täältä alhaalta katsoo, niin täältä saa efektejä, eli saa tommosia hassuja hattuja, kissannaamoja, siellä on kaiken maailman tulee uploadia ja rummun päristystä, eli voi käyttää tämmöisiä tehokeinoja. Ja sitten jos haluaa katsoa, että haluaa lisätä appseja, nämä on kaikki ilmaisia. Hei, siellä on Remote Desktop. Jos haluatte auttaa jotakuta Hangoutissa, te voitte ottaa sen koneen haltuun ja itse operoida siellä toisella koneella. Totta kai käyttäjän täytyy antaa lupaa, mutta silloin kun te olette molemmat Hangoutissa, niin te voitte operoida, näyttää, että tälleen tämä tapahtuu. Eli tämä on ilmasta kaikki. Hei. Täällä on ihan älyttömästi vaikka ja mitä. Tuossa on just toi Hangout Toolbox, joka kannattaa jokaisen ottaa käyttöön. Sitten täällä on tämmöinen uusi Draw, voi piirrellä hassuja kuvia, hassuja neniä, viiksiä ihmisille ja kaikkea. Ja sitten tässähän on oma valokuvanotto sydämi näissä Hangouteissa. Eli se on myös appsi, että se ottaa ruutukaappauksen, ottaa valokuvan niin kuin siitä ja se tallentuu suoraan Google Plussaan niille, jotka on ollut Hangoutissa mukana. Eli täällä on panoraamio, täällä on drivea, eli drivellahan pystyy tekemään ihan älyttömän hyvin töitä, eli kollaboraatiota, jos on yhdessä Hangoutissa ja voi avata vaikka Hangout Docsin tähän ikkunaan ja kaikki, jotka siinä Hangoutissa on, pystyy yhdessä kirjoittaa. Samalla tavalla pystyy jotain slideja tekemään ja kaikkea. Tää on ihan, täältä löytyy SlideShare ilmanen versio, Uber-konferenssi ilmanen versio, nämä on kaikki ilmasta. Pystyykö nämä tallentaa nämä istunnot? Hangout-istunnot? Nyt esimerkiksi tämä menee suoraan YouTubeen. Okay. Tämä menee suoraan, tämä on Hangout on Air, mutta se pystyt tekemään privaatti Hangout on Airin. Sä pystyt tekemään sen privaatisti niin, että sitä ei kukaan näe. Tämä on julkinen, eli tämä menee nyt YouTubeen silleen, että kaikki näkee sen heti, mutta sä pystyt tekemään sen silleen, että se ei ole julkinen, että sä teet privaatti Hangout on Airin, jolloin vaan ne, jotka saa linkin, näkee sen. No, mutta voiko se, että se tallentuu sitten, että se voi katsoa myöhemmin? Joo, tästä tulee video. Okei, hyvä. Tää tulee kaikki videolle. Tää menee koko ajan videolle. Toihan on aivan mahtava niin verrattavissa AC-hen jo sitten. Ja niin, ja tää on ilmainen. Hinta on vähän eri. Sanoinko mä, että tää on kaikki ilmasta? Aika monta kertaa. Vaikka nyt ei ole ilmasta lounasta, mutta Googlehan kerää tietoja totta kai, mainoskohdentamista, kaikkea tämmöistä varten. Mutta mä oon hirveän iloinen, mun täytyy sanoa, että mulle ei Google missään vaiheessa tyrkytä Zalandoa, meikkifirmoja, laihdutusmainoksia eikä mitään yhtäkään tämmöistä bullshittia, mitä Facebookissa tulee koko ajan. Mä oon itse mun Googlea käyttänyt monta vuotta. Niin Google nyt vielä lopulta, niin se tietää, että mä oon parisuhteessa. Mä en ole kiinnostunut muista muista. Niin se oppii siis, kun käyttää, niin kuin, että se ei niin kuin ehdottele mitään niin deittiprofiilia tai tämmöisiä, niin kuin monesti tekee. Jos et saa niin rekisteröidä, että sä oot parisuhteessa ynnä muuta. Se hakee sun plussaprofiilista tietoja ja se integroi ne sun Google-hakuihin. Joo, ja kyllä. Se on se, että se toimii. Ja mä oon tehnyt silleenkin, että mä kerran kirjoitin yhdelle tutulle englanniksi mailia, että hitsi kun tekisi mieli lähteä jonnekin golfreissuun. No eiköhän hetken kuluttua Gmailissa hirveän hyvä tarjous Turkkiin tuli joltain detuurilta, tiiätsä. Ihan älyttömän hyvä. Mä varasin sen siitä saman tien. Se oli niinku joku, tiiätsä, kaikki sisältöjä 500 €. 6 päivää pelejä ja muuta. Siis ihan niinku, eli toimii hirveän hyvin.
Alright. Ja nyt sitten, jos mä haluan tän pois, niin mä klikkaan vaan tosta uusiksi. En ruksia, koska silloin se poistaa sen kokonaan. Eli tossa on toi Capture, joka ottaa sitten niitä kuvia. Katsotaan nyt sekin. Nyt mulla on Capture päällä, se näkyy täällä alhaalla. Ja nyt jos mä klikkaan tosta. Ja nyt tuli kuva. Noin. Ja se meni mun Google Plus valokuvien sekaan. Mun ei tarvii niinku siitä Jaana, huolehtia eikä miettiä. Jep. mulla on yksi kyssäri, kun mulla on tuolla profiili, Joo. mutta mä en ole päässyt sen syviin saloihin, että mitä kaikkea se voi tarjota. Nyt me nähtiin tuota Hangoutia. Mitä kaikkea se mulle tarjoaa sitten? Niin, ajattele. Kertoisit sä, jos siinä on se profiilikuva, että mitä kaikkea Kerron. mä voin sillä tehdä, semmoinen yleiskuva. Joo. Me päästään tästä justiin, eli nyt mä esittelin vähän mitä mä tässä tein teille, mutta nyt sitten mennään profiiliin. Eli tämä on sun Google-profiili. Tää on mun Google Plus-profiili. Mitä eroa sillä on kaikkiin muihin profiileihin? No, Google-profiileihin siis. täällä on, kato sitten, täällä on tämmönen gridi. Ja tosta kun mä klikkaan, sieltä löytyy mun Google-kalenteri, siitä löytyy Drive, YouTube, mun Blogger-blogit, mun Gmailit, Haku, Mapsit. Sitten tulee lisää. Eli kaikki yhdistyy tähän yhteen ja ainoaseen tuotteeseen, joka on tämä Google Plus. Eli jos mä haluan omaan Driveen, mä klikkaan tosta, se aukaisee mulle uuden tabi. Ja nyt mä oon omassa Drivessa. Sitten mä paan sen äkkiä kiinni, koska siellä voi olla salaisia juttuja. Mä oon tämmönen Googlen Trusted Tester ja sit mulla on aina välillä vähän semmosia juttuja, mitä ei saa muut nähdä. Jep, elikkä profiili. Ja tässä profiilitabissa on nyt 4, 5, 6 juttua. Eli käydään äkkiä läpi. Eli täällä on About, elikkä mä en nyt muista näitä suomeksi, mutta ne on samassa järjestyksessä suomeksi. Eli mikä kertoo teistä, kuka te ootte. Ja tää on hirveän tärkeä juttu, koska Googlen semanttinen haku osaa hakea tästä teidän storista, eli tästä teidän tarinasta, niin se osaa hakea ne semmoiset asiat, mitä te teette, mitä te osaatte. Se osaa hakea täältä teidän yrityssivut, se osaa hakea täältä teidän linkit, kaikki mitä on. Eli silloin kun ihmiset googlaa jotain asiaa, niin nämä on kaikki siellä Googlen haussa, tiedossa. Ja mitä paremmin te kirjoitatte nämä jutut, eli ei pelkästään mitään hakusanaa, koska siitä Google rankaisee, vaan se on luettavaa tekstiä, eli kun se teksti on suunnattu käyttäjille, niin silloin Google nostaa teitä sieltä hausta. Eli että jos te olette ammattilaisia tai yksiyrittäjiä tai bloggareita tai vloggareita, niin Google Plus on paras mahdollinen juttu, mitä voi ilmaisiksi niin kun tehdä ilman, että joutuu maksamaan mainostamisesta pennilattia. Eli mulla on täällä kauheasti, niin kuin näette, niin muita profiileja on tuossa ensin. Sitten on contributor to, on se, että kirjoittaa johonkin, eli että jos mä esimerkiksi olen tehnyt jollekin vierasbloggauksen, niin ilman muuta mä linkitän sen tänne. Ja ne nousee hakuun, sitten täällä on kaikkia muita linkkejä. Eli tää on hirveän tärkeä osio, että tää kannattaa niin kuin täyttää tosi huolella. Mulla on henkilökohtaisesti, kun mä plussaan tai kirjoitan tänne oikeastaan melkein pelkästään englanniksi. Sometimen aika on vähän poikkeus, niin mulla on myöskin toi about-teksti on sitten englanniksi. Mutta sitten tämä tapahtuma, mistä lähdettiin tätä tapahtumaa vetää, eli nyt niin kuin näette, että tässä tapahtumassa näkyy, tämä sama video on livenä nyt koko ajan. Ja samoin YouTubessa. Eli jos mä klikkaisin nyt tohon, niin tänne tulee semmonen, että haluatko mieluummin katsoa YouTubessa. Eli se aukaisee YouTubeen uuden. Eli tää on mun profiili. Ja täällä on tää sivupalkki, josta liikutaan. Niin nyt jos me verrataan tätä mun yrityssivun profiilia siihen mun henkilökohtaiseen profiiliin.
Mennään tonne about-rallaahan. Niin täällä on ihan samat jutut. Minkälaiset tyypit sun mielestä Google Plusaa käyttää Suomessa? Siis Suomessa käyttää, täällä on esimerkiksi hirveästi valokuvaajia, täällä on just bloggareita. Suomessa vielä käytetään vähän huonosti, koska ihmiset ei ole hoksannut tätä, että miten paljon tämä linkittyy. Et jos teillä on teidän yrityksellä tai sanotaan, että teillä on blogi, jossa on osoite, niin se kannattaa linkata yrityssivuun tai henkilöprofiiliin, mutta mieluummin ehkä vielä yrityssivuun, koska se taas nousee plussahaussa paljon enemmän esille. YouTubet, kaikki kannattaa linkittää tänne. Mulla on esimerkiksi, sanotaan, että mulla on hyvin erilaisia seuraajia ja erilaisia ihmisiä, kenen kanssa mä niin kun on tekemisissä tuolla plussassa, riippuen siitä, mikä minä olen sillä hetkellä. Olenko minä G+, olenko minä Jaana Nyström vai olenko minä mahdollisesti joku näistä, mitä minulla täällä. Olenko veljen tyttäreni Eerika ja Emilia Beach Volley Team? Olenko Finland Explorer? Nämä on kaikki mun yrityssivuja, mitä täällä on. Tai sitten mun asiakkaiden yrityssivuja. Tai semmosia testisivuja, niin kuin tämä Internet Police, joka on semmoinen hömppäsivu, johon mä teen kaikennäköisiä testejä aina, kun ei viitti oikeita sivua käyttää. Sometime löytyy täältä, koska mä olen Sometimen sivun omistaja. Ja täällä on jotain tämmöisiä muitakin testing patients. Eli se, mikä minä olen sillä hetkellä plussassa, määrittelee hyvin paljon, mikä se on se kokemus, mikä mä siitä saan. Eli jos katsotaan mun henkilöprofiilia, niin mulla on tällä hetkellä 570 000 ja rapiat seuraajaa. Mun postauksia on lokakuusta 2012, milloin nämä näkymät, eli katselukerrat, eli views, tuli. Eli niitä ei ihan alun alkaen ole lähdetty keräämään, vaan lokakuu 2012 oli se hetki, milloin näitä ruvettiin keräämään. Niin yli 55 miljoonaa kertaa on minun postaukset, valokuvat vilahtanut tuolla, tai joku on klikannut minun profiiliin. Ja esimerkiksi jos teillä on Blogger-blogi, kun te olette linkittänyt sen teidän profiiliin, ja sitten jos teillä on Blogger-blogi, jonka te olette linkittänyt mahdollisesti yrityssivuun, niin aina kun joku käy siellä blogissa, niin niistä tulee niistä kaikista kuvista lisää katselukertoja. Koska Blogger-blogin kuvat ovat Google Plusassa. Eli jos sä lisäät sun bloggerin blogiin kuvia, niin ne tallentuu Google Plusan valokuviin. Eli huomaatteko te, miten kaikki tämä nivoutuu yhteen enemmän ja enemmän ja enemmän. Eli takaisin ei ole paluuta. Eli kun ihmiset tai TechHunch, eli TechCrunch, mä sanon TechHunch, eli heillä ei ole haisuakaan, mistä he kirjoittaa, kun he sanoo, että niin kuin Google Plussa ajetaan alas tai jotain, niin siis eihän se ole mahdollista, koska tämä on niin jo integroitunut Driveen, Bloggeriin, YouTubeen. Picasa varmaan häviää jossain vaiheessa, se on nykyään Picasa Web, ja sitten Google Plusan kuvat tulee niin kuin tilalle. Mutta nämä integroituu koko ajan enemmän ja enemmän, ja tulossa on myöskin kaikkea jännää ja kivaa, mistä mä en saa puhua. Niin eihän sitä niinku voi mitenkään ajaa alas. Ja se, että ihmiset ei ymmärrä, että mikä tämä plussa on, että ne ajattelee, että tämä on nyt vaan niin kuin Facebookin korvike. Plussa on sosiaalinen liima, joka yhdistää kaikki Googlen työkalut. Eli Drive, Gmail, Blogger, nämä kaikki työkaluja. Eli tämä on se liima, joka pistää sen työkalupakin kasaan, ja tämä on myöskin yksi osa sitä Googlen isoa työkalupakkia. Kaikki tähän yhdistyy pikkuhiljaa, niin kuin näette, että ne on kaikki täällä nähtävissä. Ja esimerkiksi sanotaan, että toi Google-kalenteri, mä teen asiakkaiden kanssa silleen, että mä lähetän niille kalenterikutsun,
Ja sit mä laitan kalenterikutsuun, tehdään tosta nyt vaikka yksi uusi tapahtuma, kalenteritapahtuma, niin add video call. Huomaatteko te? Mä saan tosta suoraan hangoutin. Ja kun mä lähetän sen mailillä ihmisille tämän kalenterikutsun, että käykö hangout ensi tiistaina kello silloin ja tällöin ja tuolloin, niin ne kun saa tämän mailin, jos niillä on Google-kalenteri käytössä, niin tämä tallentuu sinne automaattisesti, kun ne vastaa siihen, että kyllä. Ja sitten kun ne tulee se päivä, niin niillä tulee huomautus sieltä Google-kalenterista. Ja sitten kun ne klikkaa siihen tapahtumaan siellä kalenterissa, niin ne pääsee suoraan klikkaamaan tuohon YouTube, tähän Hangouttiin. Eli videopuhelu. Ja 10 henkeä saa olla videopuhelussa tälleen tässä ihan ilmaisversiossa Googlessa, Google Plusassa, ja sitten jos on, niin kuin mullakin on lisäksi vielä Google Apps-tili, joka on tämmöinen maksullinen, ei sekään maksa, kun onko se nyt 40 vuodessa per käyttäjä. Eli mulla on oma @gplussa.fi, pääte jaana@gplussa.fi, mutta kaikki on niinku, että se on Gmail, mutta mä saan vaan domainin siihen. Ja siellä on ihan samat toiminnot kuin mitä on tässä ilmaisversiossa, eli mulla on profiili ja kaikki. Ja mä en sitä silleen kauheasti käytä, mutta se, että kun sulla on tämmönen maksettu Google Apps-tili ja sit sä upgradeaat Google Plus Premiumiin, joka toistaiseksi vielä ainakin on ilmanen, niin sä saat 15 henkeä samaan hangouttiin. Eli ajatelkaa palavereja, paliksia, työpaikkojen tämmösiä. Matkustus tulee vähenee ihan hirveästi, sen takia mä lähdin matkailualalta pois, koska ihmiset palavereja verkossa. Niin. Tarviiko Jaana upgradeata joku asetus, jotta voi noin omanlaisensa profiili saada aikaiseksi? Sulla on omat kuvat ja värit ja sillä. Ei tarvi. Kaikki on täällä. Aha. Kaikki on täällä, eli home on kotivirta, eli se on niin kuin se, mihin tulee kaikki, ketä sä seuraat, niin niiden postaukset. Sitten on tämä profiiliosio, jossa on tosiaan, niin siinä on tämä tieto, ja sitten on julkaisut, eli postaukset, päivitykset. Sitten on valokuvat, sitten on YouTube, sitten täällä on +1, ja nämä +1 on semmoisia, mä sanon vaan nopeasti, että jos mä tuolla netissä annan jollekin verkkosivulle +1, niin ne tallentuu mulle tänne. Ja nämä on julkisia, jos haluaa, mutta nämä voi myöskin piilottaa. Eli tämä on eräänlainen, niin kuin sä voit pitää vähän kirjanmerkkityylisenä. Tai sitten sä voit viestittää, mistä sä tykkäät. Kaikille, ketkä käy katsoa sun profiiliin, mutta tämän saa myöskin piiloon. Joo, Kimo Virtanen. Mä oon aiemminkin auttanut. Kiitos. Aha, no niin. Joskus opettajakollegoiden kanssa pidettiin palaveria. Tuosta kun sulla oli toi sait ne muut seurannat sinne sai Twitteriin ja muuta. Niin, ne linkit, joo. Linkit, niin pystytkö niin seuraamaan jotain, että pystyy joku niin ottamaan, joku ketä seuraa tätä nyt livenä, niin pystyy ottamaan joku kommentin ja pystyy kommentoimaan tätä keskustelua. Tätä keskustelua nyt, tätä tapahtumaa pystyy kommentoimaan sekä YouTubessa että nyt mennään tämmöiseen kuin events, eli tapahtumat. Valikko, jossa näkyy kaikki tämän sivun tapahtumat. Ja nyt mä katson, koska mä kopioin ton tuonne. Tää on Sometime alla. Tää on G-plussa alla, eli minä. Mä klikkaan tän auki, tän tapahtuman. Niin tää voi kommentoida. Eli kirjautumalla sisään. Niin, Google Plussaa, kyllä. Et nykyäänhän YouTubessakaan ei pysty kommentoimaan, jos sulla ei ole Google Plus-profiilia. Kaikki. Toinen tähän liittyy, tämä on hirveän hyvä käyttö. Mä itse olen aika paljon tablettikäyttäjä ja iPhone-käyttäjä. Niin mä oon huomannut suuria ongelmia näille. Mä en aina tämmöisiä työkaluja, mitä niin saanut tablettikäytössä näkyviin. Siinä on tullut jotain sitten aina. No tabletissahan sä pystyt käyttämään selaimella. Eli se appsi, mikä on Google Plus appsi, niin se on aika lailla erilainen. Eli siinä ei ole, mobiiliappsissa ei ole ihan kaikki samat toiminnallisuudet. Mutta sen pystyt käyttämään tabletilla, niin sehän pystyt avaamaan selaimen. Joo, mulla joskus se ohjasi siihen. Joo, siihen eli sä avaat ihan niin kuin Google-selaimen
Ja vedät siihen haku Google Plus ja sieltä kautta sit sisään. Sä pystyt sen tekemään silleen, että silleen pystyy sen takia mulla on toi 21.5 tuumainen iMac, semmonen mitä mä käytän päivittäin. Vanhaksi alkaa tulla eikä enää näköä tästä paranee, niin en tykkää tiirustaa pieniä. Ok, mutta mennään eteenpäin, aika rientää. Eli sitten täällä oli, nyt me katsottiin profiilia vähän. Mulla on sitten, hei mä näytän lopuksi, mulla on blogia ja kaikkea, missä on ohjeet, kuinka pääset alkuun ja muuta ihan suomeksi. Ja sitten mulla on englanniksi ihan älyttömästi matskua, mutta katsotaan noin valokuvat. Eli täällä on nyt 2 valokuvatabia. Toinen on, mihin mä menen tästä vasemmasta palkista. Ja nämä on nyt semmoset kuvat, jotka niin kuin minä vaan näen. Ja nyt mä näytän sitten tuossa yrityssivulla, koska täällä on ihan samat jutut, niin mä en menekään nyt täältä, vaan mä menkin profiiliin. Ja täällä on tämmönen kuin fotostabi. Ja tää on nyt semmonen, missä näkyy kaikki periaatteessa teidän julkiset kuvat. Mutta nyt kun mä olen kirjautuneena G+:na, niin mähän näen kaiken. Mutta täällä on ylhäällä, kattokaas miten hyvä työkalu täällä on. View profile, katso profiiliasi niin kuin sinä itse sen näet. Vai katsotko profiiliasi niin, että sen näkee kuka tahansa. Eli nyt mä katson profiiliani ihan niin kuin sen näkee kuka tahansa. Ja silloin esimerkiksi mun henkilöprofiilista poistuu mun sähköpostiosoite. Koska se on vaan mun tietyille piireille on mun oma sähköpostiosoite. Eli kaikki ei sitä näe. Eli sä pystyt hyvin piilottaa ja laittaa, että kuka näkee ja mitä näkee. Eli sä pystyt laittaa sinne esimerkiksi puhelinnumeron, mutta sitä ei näekään koko porukka, vaan sen näkee vaan esimerkiksi tietyt piirit tai sun äidys. Eli tässä pystyy aivan älyttömästi sitä yksityisyyttään suojelemaan, jos tahtoo. Eli nyt mitä tässä näkyy, niin näkyy vaan ihan semmoset postaukset, jotka mä oon julkisesti jakanut. Eli täällä on nyt mä äitienpäiväksi tein tämmösen, missä on suomeksi juttua. Sitten mä tein äitienpäiväksi semmosen, missä on yli 40 eri kielellä. Tuossa on muuten viime vuoden Some Awardsista. Mä kävin fotobombaamassa. Minä otin kuvan ja toi käveli eteen. Blondi. Joo. Mä olin kuvaamassa. Fotobombi, yeah. Joo. Reilu oli. Ja Google Plusassa on se hauska, että esimerkiksi täällä tulee tämmöisiä niin kuin eri vuoden aikoihin liittyviä tämmöisiä hauskoja juttuja, eli semmoinen kuin Auto Avesome, Auto Awesome. Eli esimerkiksi talvella, nyt viime talvena joulun ympärillä, Plussa teki silleen, että se otti kopion jostain teidän esimerkiksi lumisesta kuvasta ja lisäsi siihen tämmöistä lumisadetta. Eli se alkuperäinenhän on koskematta, mutta se teki toisen tämmöisen kuvan, jossa on lumisadetta. Eli se teki tämmöisen giffi. Tuohon vielä lisäyksen, mulla on jenkeissä serkkuja, jotka seuraa mun Google-postauksia, niin ne kysyy multa, että sataako meillä jatkuvasti Pohjoismaissa. Se oli hyvä, että ei ne kaikki ole niin ihan järkeviä, mutta mä niin sanoin, että voi täällä joka päivä tulla. Niin justiin. Mutta nyt jos me verrataan tätä sitten, eli täältä pääsee nyt sitten esimerkiksi katsomaan kansioita, jos klikkaa tuohon hyvää äitienpäivää, niin pääsee tänne varsinaiseen valokuvakansioon sitten näkemään. Ja sitten kun klikkaa kuvan auki, niin täällä on myöskin sitten, tästä pystyy jakamaan. Täällä on kuvaeditori, mitä ei ole kovinkaan monessa sosiaalisen median alustassa. Täällä on ihan oma kuvaeditori. Google Plusassa pystyy tekemään kaikennäköisiä hauskoja juttuja, tekee tommosen vanhan näköisen, se tarjoaa erilaisia vaihtoehtoja, tai sitten pystyy ihan itse manuaalisesti säätämään, että minkä näköisen siitä haluaa. Ja sitten jos ei halua nyt cancel, katsotaan olisiko joku HDR-skeippi, tuleeko minkä näköinen juttu. Pannaan vähän HDR tuohon peliin. No ei toi ole kiva. No ei ole toikaan. Eli tällä tavalla pystyy leikkiä tällä. Mun mielestä tämä kuvaeditori on niinku jo semmonen, mikä on siis ihan loistava ja tämäkin on ilmanen.
Onks mä sanonut, että tää on kaikki ilmaisu? Täällä saa freimit, saa kuvia ja kaiken näköistä. Tää on ihan hauska. Täällä on kiva leikki, on retroluksia, on kaiken näköistä, saa mustavalkoista, jos haluu. Täällä on kaiken näköistä kivaa ja sit on tosiaan, niin voi kropata ja voi tuunata ihan silleen, että täällä on tosiaan, että se tarjoaa muutamia aina erilaisia niin tämmöisiä perusvaihtoehtoja, mutta sitten täällä pystyy itse muokkaamaan esimerkiksi brightnessit ja kaikki. Ihan niin kuin pikkufotaari. Ja sitten vaan done editing tuolta noin. Ja tässä on se loistavaa, että jos te editoitte sellaisen kuvan, joka on jo jaettu, että te olette jakanut, sanotaan, että te olette jakanut puhelimesta kuvan, ja se on vähän suttunen tai epätarkka tai haalmeen. Niin te kun menette Google Plusassa ja etitte täällä on haku toimii muuten ihan loistavasti Plussassa, mutta vielä, että täällä kun ollaan täällä vasemman palkin valokuvatabissa, niin täällä on ihan oma haku. Ja se haku on semmonen, että kun mä klikkaan tohon, niin se ensinnäkin kysyy multa heti, että mitä haluat hakea. Haluatko hakea kuvia hangouteista, haluatko hakea Drivesta, haluatko hakea kuvia, joihin sinut on tägätty, haluatko hakea niitä auto-osamia, eli niitä, mitkä Google Plus on tehnyt, missä on lunta ja kaiken näköistä, vai haluatko hakea kuvat, jotka on esimerkiksi auto backupilla, eli siellä on semmoinen, joka automaattisesti tallentaa kaikki sun ottamat kuvat, niin tallentuu Google Plussaan, mutta ne on yksityisiä niin kauan kunnes saa ne jaat, eli niitä ei näe kukaan. Mutta se, että jos känny hajoaa tai varastetaan, niin sun kaikki kuvat on täällä, ne on pilvessä ja ne on tallessa. Ja nyt jos haetaan auto backup-kuvia, mun ei edes tarvii hakea millään nimellä, niin se hakee kaikki, mitkä on otettu kännykällä. Ja minun tapauksessa, koska mulla on sitten mulla on tämmönen Googlen Chromebookki, joka on ihan äärettömän kevyt. Tää on Chromebook ja tää on semmonen, että kun tän aukaisee, niin se lähtee heti tulille. Tää on semmonen, että tällä pystyy yhdellä kädellä operoimaan, koska tää on niin kevyt. Mutta tää käyttää Chrome OS, eli Chrome-selainta. Ja kaikki, mitkä mulla on tossa mun Google-tilissä, Gmailit, Driveit, kuvat, kaikki, ne on kaikki tässä. Ja ne on kaikki tossa. Ja ne on kaikki ihan mihin tahansa mä menen ja mille koneelle mä menen. Mä kun kirjaudun Google-tiliin sisään, niin mulla on kaikki. Ei tarvii enää, jos mä lähden kouluttaa, ei mun tarvii mitään tikkuja roudata mukaan. Mulla on kaikki täällä. Ne on kaikki pilvessä. Jos tää hajoaa, sollot. Ne on kaikki siellä edelleen tallessa. Eli tää lähtee saman tien tulille. Ja sitä ei tarvi sammuttaa. Se on nyt kiinni. Toi piippas, että lakkas mun oma mokkula se piippas kun mä aukasin tän, eli se heti otti yhteyden ja kun mä panin kannen kiinni, se piippasi, että yhteys katkesi. Toimii hyvin ja ihan älyttömän halpa vehe. Ja nämä on semmosia, eli tuossa Chromebookissa, kun siihen sä et pysty silleen tekemään kansiota työpöydälle ja tallentaa sinne kamaa. Niin se, että jos mä otan mun Canonin G12, mikä sulla on siellä, otan sen portin ja tyrkkään sen tuohon kylkeen, ton Chromebookin kylkeen, niin se lataa mun kuvat automaattisesti kaikki Google Plussaan siitä. Ja se toimii samalla tavalla niin kuin mobiili, koska siinä on myöskin tää fotoäppi. Eli tää on aika semmonen jännä aspekti. Eli jos te olette vaikka jakanut, sanotaan kännykästä jonkun kuvaa ja se on nyt vähän huono. Aha, täällä on mun poika ottamassa kissan kuvia. Ja se kuva on jaettu, ja sitten kun te editoitte sen jaetun kuvan, eli te klikkaatte sen postauksen auki ja editoitte sitä kuvaa uudelleen, niin se tallentaa sen editoidun version siihen jo jaettuun postaukseen. Eikö aika hieno?
Ei mikään muu tee sitä. Ei mikään muu. Joo. Mitä sitten jos haluaa säilyttää siinä postauksessa sen vanhan versio, jos muokkaa sitä niin, että No sit sä teet sitten siitä, kato, tässä on silleen, että kun sä jaat kuvan, mä nyt näytän esimerkki, eli katsotaan jakoboksi. Pelkkää tekstiä, valokuvaa, linkkiä, videota vai tapahtuma. Otetaan tosta valokuva. Ja nyt mä voisin, jos mulla olisi esimerkiksi, mä voin näyttää tästäkin, mä voisin avata esimerkiksi ulkoisen muistin tai työpöydältä kansion ja vaan vetää sieltä kuvia tähän. Facebookissa taisi muuten tulla tänään tää sama, vai eilen. Et voi vetää kuvia esimerkiksi työpöydältä suoraan tähän. Mutta tällä pystyy lataamaan joko tietokoneelta tai Google Plus kuvista. Ja mennään nyt mun Google Plus kuviin. Eli se tarjoaa nyt ihan ensimmäiseksi kaiken näköistä sekaisin. Ja sitten täällä on ylhäällä, mennään tonne albumeihin. Ja nyt se heittää kaikki mun albumit tähän esille. Ja nyt mä pystyn katsoa tosta vaikka mun sukelluskuvia, että mä voisin jakaa jonkun. Jonkun sieltä, vaikka tommosen. Mä klikkaan sen siniseksi. Jos mä haluan jakaa useamman kuvan, mä vaan klikkailen näitä ja siihen tulee tommonen sininen pylpyrä. Ja sit pannaan tänne, että add. Mutta nyt mä näytän vaan tuolla yhdellä kuvalla, eli mä klikkaan nää pois. Mulla on huomenna, tiedättekö, niin selkäkipeä, mulla tulee selkeä. Kauhean. Eli nyt se kuva ilmestyy tähän ja täällä on nyt valmiina teksti, koska mä oon laittanut tonne valmiina tekstit. Tähän pystyy lisää tekstiä tai muuttaa sitä tekstiä, jos haluaa. Ja nyt jos mä en klikkaa tätä lisää albumiin, niin se jakaa tämän kuvan niin, että se ei kuulu mihinkään albumiin, vaan se menee semmoiseen Googlen luomaan Photos from Posts, kuvat julkaisuista ehkä albumiin. Ja se on semmoinen, että sinne kertyy sitten niitä yksittäisiä kuvia, kun te jaatte jotain ja sitten mennään täältä profiilista ja mennään sinne. Tää on vähän semmoinen OCD-homma, että joku, joka on kauhean niin kun, tarkka hommista, ei tykkää, että täällä on näitä yksittäisiä kuvia. Tämmöisiä, mitkä on jaettu postauksessa. Tämmönen on aina yksi kansio, eli tää vie vähän tilaa, hyvin vähän, mutta kuitenkin. Mutta tämän pystyy välttämään, jos ei halua, että niitä näkyy niitä kuvia, niin aina kun sä jaat uuden kuvan, niin sä voit lisätä sen albumiin ja sit sä voit myöskin tässä luoda uuden albumin. Testi 3. Ja nyt se loi uuden albumi ja tää albumin nimi on Testi 3. Ja nyt mä lisään ton kuvan siihen postaukseen. Nyt se etsii tägättäviä naamoja. Sen voi skipata tosta, jos haluaa. Ei löytänyt kalatägiä nyt tossa. Eli nyt se postaus on tän näköinen sitten. Eli tätähän nyt ei ole vielä jaettu. Tää on vasta niinku drafti. Ja mitä tämän kanssa voi nyt tehdä, niin tossa on ensinnäkin tommonen Auto Enhance-nappi, eli jos halutaan siitä tehdä pikkasen paremman näköinen ilman, että joutuu menee editoriin. Niin tätä taikasauvaa kun klikkaa, niin Google aivan äärettömän hienovaraisesti parantaa sitä kuvaa joka suhteessa. Sitten jos mä haluan tehdä jonkun memeen, mä vaan klikkasin näittekö te taas takaisinpäin. Tässä on tämmönen T eli teksti. Ja sitten mä teen tänne vaikka, että ja sitten mennään bottom ja pannaan Fun Times. Mut mä en tykkää tästä fontista. No en mä tiedä totakaan. Good old comics. Sans anybody. Tää on aina niin hauska. Mä välillä teen ihan piruttaa tuon Comic Sansilla. Täällä on erilaisia fontteja.
mitä voi sitten niinku käyttää näissä meme-kuvissa. Että tämä impacti on niinku se kaikkein vahvin. Ja pannaan nyt toi impacti vaikka tohon ja pannaan save. Ja pim, siinä meillä on drafti. Nyt jos te haluatte tehdä, niin kuin mä tein niitä miljoonia äitienpäiväonnitteluja, mitä ihmiset sai downloadata ja jakaa ihan vapaasti. Niin tästä ei pysty vielä kopioimaan. Nyt jos ton kopsaa tai tallentaa, niin se teksti ei vielä tartu. Mutta voi tehdä silleen, että kun täällä on tämmöinen public, eli tämä tarkoittaa sitä, että julkinen kaikki näkee. Mä otan sen pois. Ja sitten mä teen silleen, että mä olen nimittäin itselleni tehnyt ihan oman salaisen yhteisön tänne Google Plussaan, johon mä voin seivata kamaa. Mä voin Google Plus-napilla minkä tahansa nettisivun tai muun, niin mä voin tallentaa tänne omaan salaiseen yhteisöön. Ja sen yhteisön jäseninä on minä ja minun kaikki yrityssivut. Eli mä oon ihan mikä tahansa, jos mä oon G+, niin mä voin tallentaa sinne samaan paikkaan. Ja tää on semmoinen, minkä mä oon niinku, ja sitten täällä on yhteisöön saa 20 erilaista kategoriaa. Ja se kysyy, mihin mä haluan tallentaa. Ja tää kun nyt on vähän tämmönen testi, niin mä paan tohon mun later juttuun. Ja se näkee, että siinä on 6 jäsentä tuossa yhteisössä. Tää on kulla-arvoinen vinkki teille, tämän harva tietää. Missä tämmöinen yhteisö luodaan? Se luodaan täältä sivusta. Täällä on tämmöinen kuin communities, eli yhteisöt. Ja siihen kun klikkaa, niin sieltä pääsee luomaan uuden yhteisön. Ja sitten vaan tekee, että ei julkinen. Että se on niinku, voi tehdä yrityksille tämmöisen, Rovio käyttää sisäisenä intrana Google Plusan yhteisöjä. Muun muassa. Ja Algol myös. Ja sitten siellä yhteisössä voi myöskin hengata. Aloittaa hangoutin ja hengata vaan niiden ihmisten kanssa, jotka on siinä yhteisössä. Jestas. 3 oli seuraava. Ok. Eli nyt mä jaan sen tuonne omaan yhteisöön ja sitten vaan niin kuin, että testipostaus. Ja nyt Google Plusassa kannattaa hyödyntää semmosia juttuja kuin tekstieditointia. Eli mä menen takaisin. Mä paan tohon asteriski ja sitten mä paan tohon asteriski. Ja sitten mä saan boldi-otsikon tosta, eli se boldaa sen. Ja sitten jos mä haluan tehdä italiksia, ja sitten jos mä haluan tehdä noin, niin mä vedän tavuviivat tuohon alkuun. Näin. Ja sitten kun sinne pannaan vielä hashtagi, nyt ollaan valmiita jakamaan. Nyt se ei näy mun henkilöprofiilissa tää postaus, koska mä olen piilottanut kaikki yhteisöihin jaot henkilöprofiilistani. Koska mä jaan esimerkiksi mun pääprofiilista, eli Jaana Nyströmistä, aika paljon Suomi-yhteisöön suomeksi. Mä en tykkää, tai jenkit vähän niin kuin välillä vinkuu, että mitä ihmeen kieltä. Mä oon päättänyt, että mä piilotan kaikki yhteisöpostaukset. Eli nyt me mennään sitten yhteisöihin. Täällä on communities. Ja tässä on ihan ensimmäisenä yhteisöt, joita minä moderoin tai omistan. Siellä on kaiken näköistä, salaista ja vähemmän salaista, ja sitten yhteisöt, joihin minä kuulun. Tämä näyttää 100 ensimmäistä yhteisöä. Mutta
voi liittyä useampaankin, että sit vaan täytyy aina hakea yhteisön nimellä, että se ei välttämättä näytä niin kaikki. Sitten täällä on suositeltavia kaiken näköisiä yhteisöjä. Haluatko liittyä Google Apps? Kato, se tietää tämä, että mulla on Google Apps käytössä. Haluatko sinne, tänne, tuonne. Ja täällä on sitten lisää näitä suositeltavia juttuja. Niin nyt jos me mennään katsoa sitä mun omaa salaista. Missä se on tossa? Jaanas Own. Mulla on tuossa mun englanninkielisessä Google Plus Helper Communityssä näköjään melkein 14 000 jäsentä. Se on aika hyvin. Ja nyt me katsotaan tätä testipostausta. Niin huomaatteko, että otsikko tuli boldina, kun pantiin asteriskit. Sitten kun mä panin sen alaviivan, niin tuli kursiivi. Ja sitten kun panee noi tavuviivat molemmin puolin sanaa tai lausetta, niin se yliviivaa. Ja sitten tavuviivan käytöstä mä joudun esimerkiksi postauksissa välillä jättää semmoisen hyvä suomen kieltä olevan, tiedättekö, sanan edessä olevan tavuviivan pois, koska muuten kun sen julkaisee, niin se vetää yliviivaa koko niin kuin edellisestä tavuviivasta seuraavaa, eli se yliviivaa koko postauksen teksti, että on kaikille sattuu toi aina. Kyllä. Ja nyt näkyy, nyt mä pystyn esimerkiksi, kun mä jaoin sen itselleni, niin nyt jos mä klikkaan tän auki, niin mä pystyn tallentamaan tän. Täällä on download foto. Tästäkin mä voin lisätä, kopioida tämän johonkin toiseen albumiin. Mä voin ottaa ton Auto Enhancing pois, eli sen itse korostavan jutun pois ja näin edelleen. Ja tässähän on myös sitten tosiaan, niin tässä on zoomi. Tää nyt on pieni kuva, mutta tässä on sitten zoomi, että voi katsoa niin kuin hyvin tarkkaa. Esimerkiksi jos sulla on tosi iso kuva, minkä sä oot ladannut, mutta ne vie sitten Drivesta säilytystilaa. Ne vie säilytystilaa. Google plus Gmail Drive yhteensä 15 gigaa, muistaakseni tällä hetkellä. Joo, 15. Ilmasta, mutta jos haluaa 100 gigaa, niin se maksaa alle $2 kuussa. Isot kuvat, jos haluaa niin kun alkuperäiskokoisina, niin ne maksaa sitten niiden säilytys, kun menee se 15 gigaa tälle. Eli tämmönen juttu, että olisiko teillä nyt tässä vaiheessa vielä jotain kysyttävää, että tässä on tosiaan tämä mun privaattiyhteisö. Ja mä oon tänne, niin kuin näkyy, niin jonkun drafts and ideas vähän benchmarkannut tonne jotain. Ja täällä on jotain muistijuttuja ja hyviä työkaluja ja kaiken näköisiä tämmöisiä. Niin hyvää settiä. Ja tosiaan, jos haluaa sen yhteisön itselleen luoda, niin menee tänne yhteisöt sivulle. Ja voi luoda ihan julkisenkin yhteisön. Täällä on tämmöinen kuin luo yhteisö, create community. Ja sitten se ohjaa eteenpäin. Eli toimii ihan loistavasti. Et tässä on tosiaan Suomi. No tässä on nyt aika hyvin näkee hei tänne, mitä mulla on 1/3 on Jenkeistä mun seuraaja. Mun englanninkielisessä yhteisössä 13 000 yli jäsentä. Suomi-yhteisössä on 1120 ja jotain. Varsinkin sanotaan, että jos haluatte oppia uusia asioita, heittäkää nyt joku hakusana tai hashtagi, mikä teitä kiinnostaisi. Sometime. Ja Jyrki Tolla, eihän... Eli täällä on nyt Googlen haku, Google Plussa haku. Ja nyt mä voin tehdä joko silleen, että täällä on tämmönen kuin Explore, joka sitten vielä antaa niinku lisävaihtoehtoja siihen liittyen, tai jos mä haluan ihan hakea nyt Google Plusasta, eli nyt me ei puhuta Google-hausta, vaan me puhutaan Google Plussa-hausta, tai sitten olisi voinut sinistä painikettakin kilkata. Ja nyt sitten täällä haussa, tämä haku on yksi Plussan parhaita ominaisuuksia mun mielestä. Tähän tulee kaikki, ja sitten tässä on vaihtoehtoina suosituimmat tai viimeisimmät. Ja joka ikisessä on myöskin sitten niin kun, täältä voi katsoa ihmisiä, ketkä ihmiset liittyy sometimeen. No aika jännä, nämä nyt on vähän erikoisia, mutta sometime tuli sieltä.
Sitten on yhteisöjä. Liittyykö mitään yhteisöä? Sometime ei löydy. Löytyykö valokuvia? 2014. 2013 varmaan muuten olisi. Sitä olisi joo. On täällä jo jotain. Minulta pääosin tällä hetkellä. Sitten on Google Plus-postaukset, mutta sitten jos me katsotaan vähän joku geneerisempi, vaikka Suomi. Otetaan vielä toi Explore. Niin, tossa on ensinnäkin, se tarjoaa muita hashtageja, jotka mahdollisesti liittyy. Siellä on Nashvillekin. Tampere löytyy. Eli nämä on semmoisia postauksia, jossa on hashtagi Suomi tai jotka jotenkin liittyy Suomeen. Ja tämä on hirveän hyvä konsti löytää niitä muita suomalaisia. Katsoo mitä ihmiset postaa. Täällä on yrityksiä, täällä on ihmisiä, täällä on blogeja. Suomesta on tullut jääkiekon pikkumaa, MTV Sportti. Eli täällä on kauheasti kaiken näköistä. On työpaikkoja, valokuvia, videoita, kaiken näköistä. Eli tää on ihan mielenkiintoista sitten lähteä vähän seurailemaan tätä. Kiitos Jaana, täytyy... Joo, seuraavat alkaa, mullakin alkaa kohta ja tälleen näin, mutta kiitos hei. Toivottavasti oli mielenkiintoista ja saitte vähän jotain irti. Hirveän lyhyt aika, että mulla on normaalisti, että jos mä yritystä koulutan, niin kuukauden paketti. Siihen tulee 4 2 tunnin hangouttia vähintään. Katsokaa, hei googlatkaa Johanna Nyström, sieltä löytyy blogit kaikki ja siellä on ohjeita kuinka pääsee alkuun Google Plusassa ja kaikkea muuta. Kiitos. Kiitos.